Hyvää iltaa, arvon tankkaajat. Täältä tulee jälleen E25 replaa, koska se on tasapainotettu premium-tankki, joten sitä ei voi enää tasapainottaa enempää. Mutta ei siitä sen enempää. Karttana on, joo, tämä paska tunneli. Juoksukartta, jonka nimeä en mainitse. Erittäin hyvä, varsinkin klaanisotiin ja randomiin ja... No, ihan ylipäätään jos haluaa. Vittuaisen kartan pitää pelata. Joten tehdään näin nyt järkeä mitä voi tehdä. Mennään puskaan snaippaamaan, koska... Kamot. Tehdään asioita, joita ei voi normaalilla tankilla välttämättä tehdä. Voi. Ei pysty. Koska kamot eivät kestä. Yritin laittaa sen verran lähelle, että... Ihan sadasta metristä ei enää pysty ampumaan tulematta valoihin. Tuo kunniakierros ja karttaa tutkimalla selviä, että koko vihollistiimi on tulossa etelään, joten sinne en ehkä halua mennä haastamaan heviä naamatusta, niin KV2R saa toisiin ajatuksiin, että haluan mennä ampumaan laitteen reunalle, joten mennään takaisin puskaan katsomaan mitä tapahtuu. Sillä mitään vittu tapahdu. Mukaan oli se nimittäin niin idiotti, että jäisi tuoda nää ammuttavaksi. Kerran pääsi pois siitä. Tosin nämä ovat potinpelejä ja kaikki, joten voit olettaa mitä tahansa tapahtuvaksi. Tässä vaiheessa etelän kaatuminen on aivan 100% asia. En vitsi jäädä tuohon sillä riskillä, että laitit ottavat paloihin ja tulee kylkeen kuulaa etelästä. Joten tämä on defensiiviset asemat. Ei, koska se on sitä hyvä vaunu, että voit tehdä melkein mitä vaan. Voit puskea, aloittaa suorastaan, joustaa, hakea ristitulta, sideshottia, ihan mitä vaan. Ja muutama blindi tuonne ja sitten alkaakin näkyä vihollisia etelässä ihan omiin tarpeisiin. On niin paljon, että kun yhtä yrittää ampua, niin toinen tulee blokkaamaan kuulaa. Mä näyttää jo ihan tiimipeliltä vihollisen puolesta. Keskityn aina lähimpään viholliseen, joka on suurin uhka. Jos se pääsee etenemään ja valottamaan omaa tiimiä. Oho, pitäisikö liikuttaa hiiritä sen verran, että näkee mihin ampuu. Ei kai, ne on niin arvostettu. Ami on suht läskillä panssarilla varustettu varsinkin. Ammutaan näin pienellä pääsyn kuulia. Mutta kyllä sekin muutaman imee. Tämä huono kuula niinkin heti aluskin oli liian vähän tähdättyjä ja hätäisiä laukauksia, mutta tuossakin voi mennä ketyt. Ja nyt kun etelä on tapettu,
on aika puskea sitten vihollisia vastaan. Rohkea 85 tulee suojaamaan KV:tä. Ensin hyljestä ohi Ali. Ei mene luukun sisään. Sitten vielä tingi keulasta, kun kulma kasvaa niin isoksi, että ei pysty läpäisemällä. Mutta eihän me tähän lopeta, kun myyrä on haistanut vihollisen veren. Joten oletaan, että KV ampuu isua. Ja alkaa ammuta sitä pyllyyn. Ja sitten aletaan 8-toinen. Huono koti. Mä oon edes odottaa sitä, että vaunu tulee näkyviin. Hiparitilanne on aika tasainen. Ammustilanne on punainen. Kaksi kuulaa jäljellä. Pääsi, että laittaa ne vaan sisään siinä tilanteessa, kun se ratkaisee. Niin. Ja aloitellaan tuota King Tiger C:tä hoitamaan vihollisia. Vähän panteria pitää varoa, että ei ihan turhaan jolota. Aina pitää olla hyvä syy jolottaa. Turhaan ei saa jolottaa ikinä. Tässä nähdään vieläkin bossun vuorolaista pelaamista. Hän lähtee hakemaan panteria. Kun hän näkee pantterin, hän pingaa sitä ja lähtee peruuttamaan. Jolloin ylellä oleva skorpioni tulee ampumaan kylkeen. Jolloin hän rupeaa vatkaamaan rinteessä. Vatkaan auttamaan omaa T-100 hoitamaan pantteri, jotta tämä voidaan vielä kantaa maaliin asti. Ihan helkätti teki jotain mielenkiintoista. Hylkäsi käytännössä omat kuolemaa ja lahjoitti meille helpon voiton. Tankkikampanja muuten käynnistyy 4. päivä. Oliko 2 viikon repäisy? Kuulemma 9.07 F-tä olisi tarjolla niille, ketkä sellaista halajaa. Kannattaa liittyä klaaniin, kannattaa valita sellainen klaani, jossa on aktiivisuutta ja organisaatiota siihen, että olisi mahdollista kyseinen tai joku kyseistä vempeleistä itselleen saadakin. 2-3 tiimiä pitäisi ainakin olla. Selkeät kampanjatiimit rakentaa. Tietyt ihmiset pelaa tietyssä tiimissä, jossa on tiettyjä vetäjiä, jotka ja pelataan tiettyjä karttoja ja harjoitellaan niitä kampanjan edetessä. Kaikki muu on turhaa paskaa. Mut kiitos kun katsoit ja nähdään toivottavasti kampanjassa ja taistelukentällä.